Lontoon Royal Society paikalle on saapunut 1760-luvulla luonnontieteilijöitä väittelemään uusista luonnontieteen ideoista ja keksinnöistä. He suunnittelivat tutkimusmatkoja ja käyttivät vaikutusvaltaansa niin, että Britannia varustautui tuleviin sotiin myös keräämällä tietoa kaikkialta kaikesta. He saivat kruunun lähettämään retkikuntia ympäri maailmaa mittaamaan sen ajan hienoimmilla instrumenteilla milloin mitäkin. Maapallon etäisyyttä aurinkoon, maan magneettisuutta, taivaankappaleiden pimennyksiä ja miten aikaa pystyi mittaamaan täydellisesti oikein. Tähtien tutkijat ovat myös havainneet, että Venus-niminen planeetta joutuu kesäkuussa 1769 kiertomatkallaan maan ja auringon väliin. Semmoista tapausta pidettiin hyvin tärkeänä tieteelle, sillä sen avulla oli mahdollinen laskea auringon etäisyyttä maapallostamme. Kun yleisesti arveltiin, että joku Tyynenmeren saarista olisi erittäin sopiva paikka sellaisten tähtitieteellisen tarkoituksen tekemiseksi, päätettiin sinne lähettää retkikunta, jonka tarkoituksena olisi paitsi tähtitieteellisiä, myöskin maantieteelliset tutkimukset. Tehtävä ei ollut siis helpoimpia, mutta Englannin amiraliteetti luotti kuitenkin tarpeeksi James Cookin taitoon ja kokemukseen antaessaan hänelle pääjohdon Endeavour-nimisessä laivassa, joka oli varustettu retkeä varten. Niinpä, elokuun 26. päivä 1768 lähti James Cook Plymouthin satamasta pitkälle matkalle. Paitsi laivaväkeä seurasi hänen mukanaan tähtien tutkija Green, ruotsalainen luonnontutkija Solander, tiedemies Joseph Banks ynnä muita. Ruokavaroja oli varustettu 1,5 vuotta ja sitä paitsi laivassa oli myös runsaasti ampumavaroja ja aseita. Retken ensimmäiseksi tarkoitukseksi määrittiin Tahitin saari, jota juuri parhaillaan kotiutunut maan ympäri purjehtija Wallis piti soveliaimpana paikkana retken tähtitieteelliselle tarkoitukselle. Matkalla Englannista Madeiraan. Ja sieltä Etelä-Amerikan rannikolle ei tapahtunut mitään mainittavampaa. Purjehtiessaan Tulimaan etelärannatse oli Cook käytti tilaisuutta tutustua sen seudun kurjaan luontoon. Tammikuu oli käsissä, sillä keskikesä täällä maapallomme eteläpuoliskolla, mutta siitä huolimatta oli ilma kuitenkin tavattoman kylmä. Maan asukkaat, nuo Etelä-Amerikan lappalaiset, olivat sekä ruumiin että sielun puolesta mitä kurjimmalla kannalla. Ilman tarpeellisia vaatteita ja aseita voivat he hädintuskin taistella elämänsä puolesta luonnon ankaria voimia vastaan. Kun englantilaiset tarjosivat heille tavaroitaan, valitsivat he kaikenlaista korukaluja paljon mieluummin kuin kirveitä, veitsiä ynnä muuta, joiden hyötyä he eivät voineet käsittää. No, Tyynelle valtamerelle päästyään suuntasi James Cook laivansa suoraan luodetta kohti. Nytpä saivat matkalaiset purjehtia pari kuukautta näkemättä mitään muuta kuin vettä ja taivasta. Ja viimein he saapuivat huhtikuun 11. päivä Tahitin saarille. Ja saapuivat sitten rannikolle. Saaren asukkaat tulivat veneillä englantilaisia vastaan tarjoten heille rauhan lisäksi puunoksia ja ryhtyivät sitten heidän kanssaan vaihtokauppaan. Ja seuraavana päivänä englantilaiset laskivat ankkuriin Matavainlahdessa. Täällä Havaijilla he viettivät paljon aikaa niin pitkään, että tuli kesäkuu ja 4. päivä, jolloin tehtiin tuo tärkeä Venustähden tarkastus
tai Venus-planeetan tarkastus. Cook itse toimitti sen itse rakentamastaan linnasta, samalla kun Banks lähti sitä varten viereiselle saarelle. Ja sitten eräs kolmas myös tarkasteli sitä tähden lentoa tai tähden planeetan kulkua auringon ohitse sovelialta paikalta. Ja tämä sitten onnistui. Ja tähtitieteellisen tarkastuksen tehtyensä oleskelivat he saarella vielä toista kuukautta, tehden siellä tutkimuksia retken sisäosiin ja tarkastellen osiin. No, heinäkuun alkupuolella englantilaiset rupesivat varustelemaan lähtöä. He alkoivat suunnata laivaansa kohti länttä ja kohti Uutta-Seelantia, ja he tulevat saapumaan sitten tuntemattomalle saarelle, josta meidän pelimme alkaa.